ensinnäkin hyvää tätä vuotta kaikille. Eli tämä vuotta 2017, vuosi 2016 oli Triumvirin historiassa huikea vuosi siinä mielessä, että me kasvettiin hienoa vauhtia. Meidän väkimäärä tuplaantui 13 henkilöstä 26 henkeen ja meidän liikevaihto todennäköisesti kasvaa tällä tilikaudella, jota on vielä pari kuukautta jäljellä, niin noin 40%. Eli hienosti päästy eteenpäin ja hyvään kasvuvauhtiin tässä. Ja oikeastaan tämän kasvuvauhdin innoittamana sitten, niin olisi tarkoitus painaa vähän lisää kaasua. Että aika kaasupohjassa tässä on mennyt tähänkin asti, mutta nyt laitetaan uusi vaihde silmään ja kasvetaan entistä kovempaa ja tehdään uusia hienoja juttuja. Me avataan toimipiste Vantaalle parin viikon päästä tammikuun puolivälissä. Ja sitten meillä on tulossa ehkä tuossa pientä liiketoiminta-alueen laajentamista myöskin, että vähän laajennutaan näistä infrapalveluista pikkusen vielä lisää siihen suuntaan, mitä meidän asiakkaat meiltä ehkä odottaa. Ja muutenkin uutta väkeä on tulossa ja ei tässä alueellisessa laajentumisessa tämä Vantaakaan kyllä viimeiseksi paikaksi jää, että ollaan menossa myös muille paikkakunnille, jos ei ihan tänä vuonna, niin sitten seuraavina vuosina viimeistään. Väkimäärän lisääntymisen johdosta on tietysti ajauduttu siihen pisteeseen, että nykyiset toimitilat on tullut aivan liian pieneksi. Meillä ei ole ollenkaan täällä enää kaikille työntekijöille edes työpisteitä ja se on aiheuttanut tietynlaisia haasteita. Ja me päästään nyt muuttaa onneksi helmikuun loppupuoliskolla Viinikankatu 47, eli Viinikkaan muutetaan tuossa ja sieltä meillä on vähän vajaa 400 neliöä sitten taas mahdollistamassa kasvua ja siinä mielessä uudet tilat, että ne tilat saneerataan meitä varten täysin sisältä ihan meidän toiveiden mukaiseksi, niin sopii myös meidän liiketoiminnalle ja meidän henkilöstö on päässyt siihen vaikuttamaan, että minkälaisissa tiloissa he haluavat työskennellä, niin semmoisiin tiloihin me sitten myöskin mennään.